Joo, meillähän oli tässä tutkimuksessa muun muassa semmoinenkin hetki, että me tota, roikuimme Suomen ja Norjan raja-aidassa. Ja siellä alla oli vaan semmoinen loputon ammottava suolampi keskellä yötä pimeydessä. Ja siinä sitten mietittiin vähän noita tota elämänvalintojamme, että miten tästä selvitään ja vai selvitäänkö ollenkaan. Välillä pelkäsit kuolee ja välillä pelkäsit ei kuole. No, mutta ainakin tänne puheenaiheen studioon olette molemmat selvinnyt paikan päälle vieraana. Meillä on siis Emil Kastehelmi ja Aleksi Rikkinen. Tervetuloa omalle Mille. Ja tämän päivän keskustelun aiheena on Natsi-Saksan linnoitukset Lapissa. Mutta ennen kuin mennään niihin, haluaisitko vielä ihan lyhyesti esitellä, että keitä olette, mistä tuutte ja mitä teette? Joo, mä oon Emil Kastehelmi. Mä oon, ö, viestinnän ammattilainen ja sitten tuota, tämmöinen tutkimusmatkailija kautta sotahistorian tutkija. Moi vaan, mä Aleksi Rikkinen, maantieteilijä ja sotahistorian tutkija Helsingistä. All right. Mutta sitten. sitten, tähän itse aiheeseen, eli, eli tota, näihin Natsi-Saksan linnoituksiin Lapissa, niin mistä itse asiassa tämä idea lähtee tutkimaan näitä linnoituksia tuli? No se lähti ihan lomareissulta. Mä olin 2017 käymässä Kilpisjärvellä siellä Suomen käsivarren ihan äärimmäisessä päässä, niin, niin tota, kavereita tapaamassa siellä tota, tutkimusasemalla. Siellä on Helsingin yliopiston tutkimusasema siellä ihan tota, melkeinpä paljakalla. Niin sitten paluumatkalla sieltä pysähdyin enontekijön kunnan ylläpitämässä tämmöisessä Sturmbok-museossa, joka sijaitsee siinä, siinä tota, käsivartta. Pieni entisöity osa saksalaisia taisteluasemia siinä ja tuommoinen ihan laadukas, laadukas, pieni teemamuseo siinä. joo no. no, niin Itse asiassa ihan välikysymys, niin mitä tämä sana Sturmbock siis tarkoittaa? Mistä se tulee? No se on saksankielinen sana ja no kyse on tosiaan puolustusasemasta ja sillä on vähän tämmöinen tota, omituinen nimi. Eli se tarkoittaa suoraan käännettynä muurin murtajaa, joka on yleensä ehkä puolustusasemia vastaan käytetty ase, mutta, mutta Saksaa tosiaan. Joo, vaan... mutta sitten tosiaan kesäreissulla niin pysähdyin siinä museolla, siinä, siinä tota, Saksalaisten taisteluasemien vieressä äh, juttelin pitkät pätkät museon pitäjän Reijo Mannella-nimisen henkilön kanssa. Äh, oikein inspiroiva paikallinen, paikallinen mies, joka pyörittää, pyörittää museota kesätöinä niin käytännössä jo varmaan kymm, ainakin kymmenettä kesää. Niin, äh, pitkä juttu tuokion on kävi ilmi, että tätä saksalaisten sinne käsivarteen rakentamaa puolustuslinjaa ei ole koskaan kartotettu kokonaisuudessaan, vaikka se aika – aika hyvin tunnettua sotahistoriaa, että se on siellä, siellä tämmöinen asema sijaitsee. Ja meikäläinen opiskelee maantiedettä yliopistolla, kartoitusmenetelmät, etenkin tämmöisiä uusia, uusia tota, hyödyntävät, hyödyntävät tota, tutkimusmenetelmät on mulle tuttuja, niin siitä idea lähti virjäämään, että avoimilla aineistoilla sitten omalla osaamisella ja ennen kaikkea mielenkiinnolla, niin, niin tässä voisi saada aika hyvä tutkimusprojekti käyntiin. alright Mitä sitten Emil astoi mukaan kuvioihin? No tota, Aleksi tosiaan kävi museossa ja sitten äh, meillä oli tämmöinen yhteinen kesäaktiviteetti. Päädyimme molemmat Pietariin. Siellä äh, päivä ennen Suomeen lähtöä Aleksi esitteli eräässä ää, äh, sushi sushibaarissa mulle sitten idean. Ähm, että et, mitä jos lähdettäisiin kortottamaan koko äh, tämä Sturmbock-linja. Ja sehän on aika niinku massiivinen operaatio ja, ja siis sinänsä varsinkin kahdelta henkilöltä niin jotain sellaista, että ei ole Suomessa vastaavassa mittakaavassa koskaan toteutettu. Joten luonnollisesti sanoisin siihen, että et, joo, totta kai ja lähdettiin siinä sitten tota, etsimään, etsimään rahoitusta ja sitten myös vähän konkretisoimaan sitä, että mitä – et, et, jos me halutaan tulevana kesänä se linja kartoittaa, niin mitä se käytännössä vaatii? Niin, tämä oli siis teille kolmen vuoden tai kolmen kesän projekti kaiken kaikkiaan. Et miten, miten tämä siis eteni? Mistä lähditte liikenteeseen? Ja... No, me lähdettiin ensimmäisen kesänä ihan sinällään. Ei oltu täydellisesti hybriksen vallassa siinä vaiheessa. Että otettiin alkuun käsittelyyn tämän linjan niin etulinja. Et sieltä konekiväriasemia, kursuja, tällaisia niin etulinjan taisteluasemia niin se oli ensimmäinen kesä, kului niiden parissa. Seuraavana kesänä sitten lähdettiin enemmänkin tämän linjan laajojen leirialueiden kimppuun, eli silloin kartoitettiin yli pari tuhatta tällaista telttapaikkaa parakin pohjaa, näitä niin kuin selustan alueita. Ja sitten ihan viime kesänä viimeiseltiin projektia, silloin meillä oli etenkin vankileirit ja tämmöiset vähän hankalammin kartoitettavat kohteet, niin sitten siinä fokuksessa Tämähän oli siitä hauska homma, että öö, ekana vuonna me ajateltiin, tai ainakin mulla oli semmoinen käsitys, että tämä on niin kuin yhden vuoden keissi. Siitä sitten aika nopeasti selvisi, että tämä onkin ehkä, ehkä kahden vuoden keissi, ja siitä selvisi sitten, että tämä onkin kolmen vuoden homma. Eli, eli tota, tämä oli myös vähän tämmöinen, että öö, jotenkin nälkä kasvasi ja sitten kun mietitään tämmöistä aineiston keräämistä, niin olisi ikävää jättää se aineisto jotenkin vajaaksi sieltä. Ja sitten myös vuosien mittaan saatiin koko ajan lisää erilaisia aineistoja, arkistojuttuja tai, tai ilmakuva-aineistoja, esimerkiksi joiden perusteella sitten me voitiin laajentaa ja tarkentaa yhä paremmin näitä tutkimuksia. Joo, niin mitä, mitä te siis ihan käytännössä tai konkreettisesti teitte, että jos puhutaan kartottamisesta, niin ihan jos käyttää vielä rautalankaa? No meillä oli, no sinällään tämä tutkimus toteutettiin niin kuin kahdessa vaiheessa. Et tosi tärkeä vaihe aluksi oli tämä esikartoitus. Eli ladattiin ilmakuvia, laaserkeilausmalleja ja muita aineistoja tietokoneelle. Ja sitten verrattiin näitä, näitä niin kuin, no ilmakuva on ehkä se kaikkein helpoiten ymmärrettävä. ymmärrettävä. Tutkittiin niitä, verrattiin niitä historiallisiin aineistoihin, arkisto, arkistolähteisiin ja sotahistorian kirjoihin. Sitten... Lotattiin kartalle etukäteen semmoisia potentiaalisesti niin kiinnostavia alueita, missä näitä saksalaisia liinnoituskohteita löytyy. Sitten lähdettiin Gepsien kanssa maastoon, etittiin nämä esikartoitetut kohteet. GPS: Gebs, Gepsien eli GPS. Joo, joo GPS-laitteiden kanssa no. siis. Eli, eli tota, että saatiin paik paikannettu kohteet tarkasti. Sen lisäksi, että otettiin niistä sijaintitiedot, niin kirjattiin luonnehdintoja. Ja sitten Emil valokuvasi, valokuvasi sitten järjestelmäkameralla kohteita. Sitten ihan tämmöisiä poikkeuksellisen hyvin säilyneet kohteet, me ollaan myös mallinnettu drone, droneja hyödyntäen. Niin tota, eli aika monipuolista dokumentointia on maastossa harrastettu. Joo. Kuinka monta kohdetta kaiken kaikkiaan te sitten kartoititte? No yksittäisiä kartoitettuja kohteita on kertynyt yli 6000, mutta tässä nyt puhutaan, että pienimmät kohteet on ihan yksittäisen sotilaan poteroita, mitkä, mitkä sinne on kaivettu tämmöisiä hyvin pieniäkin. Toisaalta sit laajemmat kohteet voi olla niin yli 10 metriä halkaisia tai olevia korsumkuoppia tai muuta. Et se vaihtelee tosi paljon, paljon maastossa, mutta me ollaan lähdetty siihen sillä lähtökohdalla siihen, että pienimmätkin mahdolliset maastoon kaivetut jäänteet, niin, niin laitetaan kartalle. Joo, tuossa ennen nauhoitusta vielä oli puhetta siitä, että, että, nyt tässä nimenomaan on kysymys saksan Linnotuksesta Lapissa, eikä varsinaisesti natsien linnotuksesta Lapissa, niin haluatteko vielä avata tätä, koska sanoa, tematiikkaa, että minkä Joo. takia on merkityksellistä sitten puhua nimenomaan natsisaksasta eikä natseista? No se on ehkä tälle pyritään siihen, että ollaan historiallisesti tavallaan kurantteja, eli luonnollisestikaan kaikki Saksan armeijan sotilaat eivät olleet natseja, vaan siellä oli sitten monen, monenlaistakin henkilöä sitten tietysti siellä mukana. Ja siinä, että jos me sanotaan vaikka, että, että natsit olivat asemissa Sturmbokissa, niin se on ehkä silleen hieman erikoinen muotoilu, koska ei me vaikka sitten neuvostoliittolaisiakaan vastaan käydystä sodasta puhuta, että siellä vaikka kommunistit ja suomalaiset taistelivat tai oli ihan talassa. Et, et, se on semmoista terminologiaa. Toki se on, tämä natsi-sana on niinku varsinkin tuolta Yhdysvalloista tullut semmoinen aika, aika niinku populaaria historian tulkintaa, että et, Siellähän ei ole kyllä tämmöistä väittelyä, että onko joku nyt natsi vai onko saksalainen, vaan siellä on kaikki on niin natsiis. Niin, niin, äh, et, et. Mutta me pyritään nyt pitäytymään kuitenkin tämmöisessä historiallisessa totuudessa. Mutta sitten toki ei tietenkään m, niin kuin haluta missään nimessä äh, valkupestä myöskään näitä tota, äh, sitten näitä saksalaisten ja natsien tekoja sitten siellä Lapissa. Et vaikka nämä vankileiriasiat ja tämmöiset, mistä sit voidaan myös myöhemmin puhua, niin tota, on, on sit myös ihan selkeitä sotarikoksia ja orjatyötä, ja semmoisina me puhutaan myös niistä. Joo, niin kuinka paljon voisi sanoa, että tämä kartoitus toi selkeästi uutta informaatiota nyt sitten, jos katsoo, tai miettii semmoiselta niin kannalta? No, tämän koko luokan niin linnutuskohteet, kun tämä sturmbock asema katkaisee käsivarren siitä kapeimmalta kohtaa, että se itse aseman pituus on melkein 30 kilometriä, niin jos puhuttaisiin vaikka Keski-Euroopassa tämmöisestä kohteesta, niin oltaisiin kartoitettu jo ajat sitten, että on sinällään niin kuin mittakaavaltaan sen, sen tasoinen, homma jo, että, tota, että, se olisi varmasti, no kiinnostaa, kiinnostaisi ihmisiä enemmän, jos se olisi vielä tota, jollain niin keskeisemmällä paikalla. Mutta tota, sitä, mitä meidän tutkimusprojekti on tuonut uutta tietoa, niin näistä ei ole näistä linnakkeista, vaikka se, se on niin kuin ollut historiankirjoissa selvää, että täällä tapahtui taisteluita Lapin sodan aikana, niin se, että mitä maastossa on jäljellä siitä, niin ei ole oikeastaan ollut selvää. Ja sitten kun puhutaan vaikka näiden kohteiden suojelusta ja, ja tota jatkotutkimuksesta, niin ei ole oikeastaan ollut sellaista pohjatietoa, minkä perusteella, perusteella, voisi niitä suojella tai, tai tutkia enemmän. Me ollaan tuotettu sellainen perusaineisto siitä, että mitä maastossa tällä hetkellä on ja että ja missä kunnossa nämä asemat ovat ja miten se saksalaistoiminta näkyy tuolla tuolla, tuolla erämaisella alueella. Ja toki sitten siinä on myös se, että, että tämä on sitten visuaalisena aineistona myös tämä meidän keräämä paikkatietoaineisto, niin näyttää myös ö, ihan uudella tavalla sen, että miltä oikeasti tämmöinen puolustuslinja käytännössä näyttää sitten siellä maastossa saksalaisten tekemänä siinä sodan, niin kun, no, voidaan puhua viimeisinä kuukausina oikeastaan jo, eli syksyllä 1944. Joo, niin tosiaan te sanoitte, että tähän tässä oli ö, rahoitus, tai siis haitteet tähän rahoitusta, niin kuinka helppo tähän oli saada? Tai, mikä, mikä oli se vastaanotto, kun sitten No, Pistitte tänne tämän idean, että nyt lähdetään tämmöinen tekemään. Niin. Se oli oikeastaan yllättävänkin hyvä, varsinkin kun puhutaan siitä ensimmäisestä kesästä. Eli siis käytännössä me laitettiin säätiöille siis äh, rahoitushakemusta vetämään. Meillä ei ollut kummallakaan siinä vaiheessa tutkintoja valmiina äh, minkäänlaisia. Ja sitten siinä oli myös se, että ihan vastaavasta projektista ei ole mitään referenssiä sillä lailla, että kukaan muu ei ole – tai ei voida viitata, että tämmöinen on tehty myös vaikka jossain salpalinjalla tai vaikka hangon suunnalla, varsinkaan tässä mittakaavassa. Niin siinä mielessä me ollaan kyllä tosi kiitollisia, että nämä maan puolustusta lähellä olevat säätiöt, jotka meitä on tukenut, niin oikeasti lähti silleen, äh, aika ennakkoluulottomasti tämmöistä hommaa tukemaan. Ja no toki, sitten kun se oltiin se ensimmäinen vuosi saatu, niin ja oikeasti todistettu, että saamme asioita aikaan, niin sen jälkeen sitten on kyllä. Kyllä sitten sitä rahoitusta on ollut tietysti helpompi saada ja ollaan myös itse vähän opittu hakemaan tietyllä tapaa sitä rahoitusta. Toisaalta ollaan myös aika, aika edullisesti tehty, tehty tota, ää, tätä kesätöinä, että, että se ei ole tosiaankaan minkäänlaisille kovin kummosille tuntipalkoille päässyt. Kun puhutaan, että vietetään, vietetään tota kuukausikesästä maastossa ja mitä sitä mieluummin tekisi, kun on tota asiasta – erittäin kiinnostunut ja se on vähän niin kuin semmoinen intohimokin, mutta tosiaan ää, puhutaan aika, aika, pienistä, pienistä avustussummista ja niitä ollaan hajautettu useampiin säätiöihin, mutta, mutta sotaveteraaneihin tai maanpuolustukseen liittyviä säätiöitä meillä on tässä rahoitteina ollut. Joo, tuntipalkko ei, ei, aleta, <laughs> aleta laskea, että tota noin, niin monta päivää putkeen käytännössä 247 hommaa. Joo. No, mutta nyt voisi mennä sitten ihan niihin varsinaisiin tuloksiin, eli mitä Mitkä on niitä asioita, mitä te olette sieltä löytänyt? Öö, no me ollaan löydetty hyvinkin massiivinen määrä asioita. Öö, siis no, toki yksi asia on se, että siellähän on öö, moni kohde aika hyvässä kunnossa vielä, koska kyseessä on kuitenkin tämmöinen niin kuin aika öö, arktinen tai tarkemmin subarktinen, ehkä maantieteilijä voi <laughs> vahvistaa. Aivan oikein. <laughs> Kyllä. Ja, tota, ja, ja sitten myös se, että ihmistoiminta siellä on ollut todella vähän tai siis niin kuin suhteessa moneen muuhun paikkaan. Niin Kyllä, siellä on paljon löytynyt. Ö, meillä on ollut ö, hyväkuntoisia kaikkia rakennusten jäänteitä, korsujen jäänteitä, hirveästi merkkejä saksalaisten sotilaiden elämisestä. Siellä on ollut massiivisia röykkiöitä, vaikkapa ruokatölkkejä, ruokatölkkejä sekä viinipulloja. Sitten on ollut viitteitä vaikka näistä tämmöisistä komentopaikoista. Siellä on ollut viestivälineiden, tai viestivälineistä varsinkin näitä tämmöisiä erinäisiä akkuja ja patterikennoja välillä. Aika massiivisetkin röykkiöt edelleen löytyy. Sitten on sotimisen jälkiä ollut. Siellä ollaan suomalaisten lentopommien kraatereita ja osia, saksalaisten miinoja, tykistön ja jalkaväen aseiden hylsyjä ollut paljon, jotka on kertonut myös sotimisesta. Öm, siis tässä, täs täs voi, luotella kaiken, kaiken, ammuslaatikot. Tuliko vastaan mitään siis tämmöisiä räjähtämättömiä pommeja tai sitten aseita? se, tuntuu, että se varmasti kiinnostaa moni katsojia ja kuuntelijoita. Joo, muutamia jalkaväkimiinoja kohdattiin siellä, siellä että tota, näitä tietenkin saksalaiset sieltä lähtiessään miinotti asemat todella tiheästi tiheästi ja ansoitti niitä. Eli se on sinällään, kun vanhoista taistelukentistä puhutaan, niin ihan luontevaakin. Et yksi muun muassa löydettiin ihan kuljetuslaatikostaan. Ympärillä oli röykkiötyhjiä tota, miinalaatikoita ja yksi miina oli vielä siellä laatikossaan ehkä 50 maastossa. Niin tietenkin se röykkiö äärellä tuli vähän semmoinen tota, tunnelma, että missäköhän nämä muut miinat tässä vaiheessa sitten on. Mut Toisaalta yksi viritetty miina on löydetty asemien edustalta ja sinnehän tietenkin, kun sotilaallisesti miettii, niin siinä on tietenkin asemien edessä on ollut miina, miinaisteet paikallaan, että ei olla ehdoin tahdoin menty sinne piikkilangan sekaan, sekaan rymistelemään tuon suhteen. Miinojen lisäksi niin nimenomaan paljon näitä tota pommin sirpaleita, lentopommien jäänteitä löytyy, mitä nyt lähdeaineistosta on saatu selville, niin aika paljon myös suomalaisten lentopommeja jäi suutareiksi silloin, silloin taisteluiden aikaan siellä, että niitäkin on varmasti vielä maastossa aika runsaasti. Joo, no, niin miten siis jos on tuommoisessa paikassa, missä sit on potentiaalisesti tai mahdollisesti miinojen maassa, niin miten, miten siellä sitten kannattaa liikkua? No siinä on lähtökohta on se, että ensinnäkin no, ymmärretään tämä nimenomainen asia, että tämä on vanha taistelukenttä ja siellä saattaa olla asiaan liittyviä jäänteitä. Ja sitten no yksi vähän, mihin Aleksi viittasikin tuossa, niin keskeistä on se, että ei mennä johonkin sinne niin kuin, ä, asemien eteen sinne pitkälle kävelemään ja ihmettelemään ja vaikka etsimään tämmöisiä miinoja, koska se olisi niin kuin, ä, helpoin tapa menettää vaikka oma jalka, jos siellä sattuisi olemaan tämmöinen niin kuin, ö, vielä niin toimintakunnossa oleva miina. Sitten on myös keskeistä ymmärtää se, että sotilassa sotilasräjähteet on todennäköisesti näiden vuosien aikana mennyt toimintakyvyttömäksi, mutta ei varmasti. Eli ne voi myös muuttua epästabiileiksi ja näin. Ja juuri taisi olla viime vuonna, kun esimerkiksi Saksassa, vaan yhtä kiva räjähti erässä pellossa muhinu valtava lentopommi. Ja sitten toinen on myös se, että ymmärretään, että saksalaiset myös ansotti paljon näitä ö, vaikka kursuja, niin ollaan sillä lailla ollut varovaisia, kun ollaan menty niitä jäänteitä tutkimaan, että niin kun, jos joku näyttää siltä, että siellä on vaikka jotain pieniä rautalangan pätkiä on kiedottu vaikka jonkun tämmöisen kamiinan ympärille tai jotain tämmöistä, niin sit niihin ei niin kuin lähtökohtaisesti lähdetä koskemaan. Todennäköisesti vaaratonta, mutta koskaan ei voi olla varma. Onpa tässä tullut oikeastaan vastaan semmoinenkin dokumentti, kun ollaan arkistoaineistoja käyty läpi, missä tota, ää, saksalaiset antaa näille jalkaväkimiinoille niin kuin varastotakuun vielä sodan loppuvaiheessa. Ja se on siinä vaiheessa ollut 12 kuukautta. Myöskin ihan ää, varastoituna taisi olla korkeintaan kaksi vuotta. Eli, eli siis tota, nekään ei ole ikuisesti säilyvää, säilyvää tavaraa. Et se on aika epätodennäköistä, että ne nykyään ne olisi enää tavallaan siinä kunnossa, missä ne on maastoon laitettu, niin enää toimintakykyisiä. Mutta tietenkin voi olla epästabileja ja näillä asioilla ei varmastikaan kanta leikkiä. Niin, on just se, mikä, mitä tulee mietittyä, että kun Suomessa kuitenkin on joka miehen oikeus ja ihmiset käyvät valtamassa ja retkelemässä Lapissa eri paikoissa, niin, että, että jos sitten on tämmöisiä potentiaalisia – kohteita, missä sitten saattaa olla jotain räjähteitä, niin sit, sit miettiä, että olisiko se hyvä, että valtion toimesta ne käytäisiin siivoamassa sieltä mahdollisimman pitkälle pois. No, tässä on vuosien aikana raivattu massiivinen määrä näitä sodanjäänteitä sieltä, ja raivataan edelleen joka vuosi. Ja tuollahan on myös Lapissa ja sitten vähän muuallakin Suomessa, niin edelleen monissa järvissä ja lammissa saattaa olla näitä räjähteitä, joko sodan, jäl tota, joko sodan aikaisia tai sitten sodan jälkeisiä, joita sinne on upotettu. Eli tota, raivaustoimintaa tapahtuu. Ja toki jos maastossa tämmöisiä, tämmöisiä tota, miinoja vaikka Lapissa tota, retkeillessään löytää, niin näissä kannattaa ilmoittaa poliisille. Ja sitten poliisi tekee asianmukaisen harkinnan, että lähdetäänkö esimerkiksi 50 kilometrin päähän teistä jonnekin erään maahan raivaamaan sitä. Mutta ei ainakaan viimeisenä kannattaa ottaa omaan reppuun se matkaan. Et se on ehkä sellainen nyrkkisääntö. Mutta viranomaisille voi asiasta ilmoittaa ja he sitten tekee niistä tota, tarvittamat toimenpiteet. Right. No, Mitä muuta? Mitä kaikkea muuta tuli vastaan? No, Tietenkin yksi teema, joka nyt etenkin viime kesän kartoituksissa oli meillä pinnalla, oli nämä, nämä tota vankileirit. Eli saksalaiset vuonna 1944 tätä asemaa, 1944 kun tätä asemaa rakennettiin, niin saksalaiset käytti, käytti tota paljon ö, vankityövoimaa niin kuin, ö, pakkotyövoimana sitä rakentaessaan. Ja nyt me ollaan tuolta aseman selusta alueelta löydetty kymmenkunta vankileiriä, tämmöisiä pieniä piikkilanka-aitauksia, missä näitä, tätä rakennustyövoimaa on, on säilytetty. silloin no, käytännössä yösäilöjä tai tämmöisiä majoitusalueita heille. Et toki tämä sotavankien tota, kohtalot siellä Sturmbok-asemassa, siihen liittyy paljon mysteerejä ja tosi vähän arkistoaineisto on säilynyt, joten kaikki niihin liittyvä materiaali siellä maastossa on ollut kyllä todella kiinnostavaa ja, ja tota, tärkeitä löytyjä. Joo, ja just tähän vankiteemaan ja ylipäänsä näihin niin kuin tämmöisiin asioihin, niin Sturmbokessa ei ole tällä hetkellä ö, varmasti tiedossa esimerkiksi yhtään hautaa. Me ei tiedetä, että et mihin vaikka näitä saksalaisia siellä kuolleita sotilaita on tarkalleen haudattu. Me ei tiedetä, että mihin niissä rakennustyömailla vankeja on myöskään haudattu ja on kuitenkin selvää, että, että jokainen siellä ollut vanki ei sieltä elossa lähtenyt pois. Eli eli tota, nämä on myös semmoisia kiinnostavia kysymyksiä myös jatkovuosien tutkimukselle. Et nyt me viime vuonna me saatiin tämmöisiä ensimmäisiä viitteitä mahdollisista haudoista, mutta ne on vielä sitten pikkasen tutkimuksen alla, että niistä me ei voida mitään varmaa sanoa tällä hetkellä. Mutta tota, joo, noi, noi vankileirithän on semmoinen kiintoisa juttu. Ja se, mikä niissä on kanssa, kun sinne paikan päälle menee, niin siellä on edelleen, voi olla vaikka tämmöisiä Siis näitä, näitä, aitoja siis pystyssä osittain. Et tota, toki monet on, monet on sitten niin lahonneet tai muuten, muuten poistettu, mutta tota, kyllä sieltä voi vielä niin löytää pystyssä olevien vankileirin aitojen tolppia. Joo, onko muuten silleen, kuinka, kuinka selvää nykyään se, että, äh, että miten saksalaiset toimi Lapissa? Itse asiassa melkein tähän voisi ottaa sellaisen lyhyen historian – kertauksen, että mistä, mistä, siinä oli kysymys, että minkä takia Natsa-Saksa nyt ylipäänsä sitten teki, mitä teki? Joo, no meidän tämä tutkimus Sturmbok niin kuin äh, linnoituskohteena, niin isompana kuvana se liittyy no, toiseen maailmansotaan ja jatkosodan aikaan. Eli, eli silloin, silloinhan puolet Suomen, Venäjän tai Neuvostoliiton vastaisesta rintamasta oli, oli Saksan asevoimien tota, Montolla vuodesta 1941 aina sinne vuoden 1944 kesään asti. Eli Oulun pohjoispuolelta aina Jäämerelle niin oli saksalaisia joukkoja, joukkoja, rintamavastuussa ja näitä oli Suomessa enimmillään yli 200 000 saksalaissotilasta. Niin tämä Sturmbock tämmöisenä linnutuskohteena, joka on sinällään vähän tota, alkuun maalaisjärjellä omituinen se sijainti, eli että se sijaitsee siellä niin kuin Ruotsin rajalla ja tota käsivarressa, niin, niin, se liittyy siihen, että saksalaiset valmistautu, kun sota on, niin oli kääntynyt jo aika huonoksi, mentiin kohti, kohti tota Berliiniä ja oikeastaan kaikilla rintamilla, niin saksalaiset valmistautu siihen, että Suomikin pakotetaan eroon sodasta ja sitten saksalaiset joutuu vetäytymään Suomen itärajalta vähän niin kuin uusiin asemiin. Jotka, jotka, sitten pidettäisiin. Et Saksalla oli tosi tärkeää, että he pystyisivät kuitenkin pitämään Petsamon nikkelikaivokset, jotka oli yksi tärkeimmistä syistä, että miksi ne oli pohjoisessa. Niin Sturmbok on, äh, osa tätä puolustusasemaa sikäli, että, että, että tota, näitä, niiden joukkoja ei, ei motitettaisi sinne niin jäämeren rannalle, vaikka sitten Suomen käsivarren kautta. Joo, no, missä, missä vaiheessa niin, oliko sinulla mieltä? Joo, niin. ja sitten se, mikä Sturmbokista tavallaan pitää myös ymmärtää, ja ylipäänsä näistä muistakin asemista, jotka sinne rakennettiin Petsamoon, ää, Ivalon ää, sinne eteläpuolelle Tankavaaraan, niin, niin ne oli kaikki rakennettu ensisijaisesti neuvostoliittolaisia vastaan, ää, tai, tai myös myös tämmöisiä niinku suurempia hyökkäyksiä vastaan. Eli sitten se todellinen käyttö, mikä sitten oli suomalaisia vastaan Lapin sodassa, niin se, se oli niin kuin paljon pienimuotoisempaa taistelua kuin mihin siellä oli varauduttu. Et esimerkiksi Turmbokissa oli vaikka hyvin laajasti panssarin torjuntaa. Äh, panssarin torjuntaa valmistauduttu niin kuin pitkälle pohjoiseen ja, ja tämä sitten ei koskaan tullut käytännössä käyttöön, koska suomalaiset oli siellä todella pienellä, pienellä tota noin niin joukolla loppupeleissä noin yli tuhannen miehen vahvuisella osastolla tota, saksalaisia vastaan Sturmbokissa. Ja sitten se koko kokonaisuushan oli siis se, että saksalaiset vetäytyi ensin ö, tota, sieltä niin kuin Oulun pohjoispuolelta, sieltä niin kuin Kiestinkin uhtua suunnalta, niin vetäyty pois. Ö, miehitettiin Sturmbok täällä Käsivarren keskellä, miehitettiin Schutzwall siellä Ivalon eteläpuolella Tankavaarassa ja sitten pidettiin asemat Petsamossa. Neuvostoliittolaisten suurhyökkäys tuli, se murskas sen Petsamon rintaman – ja sitten tavallaan myös näiden Sturmbokin ja Schutzwallin tämmöinen strateginen merkitys hävisi siinä vaiheessa. Ja lopulta sitten saksalaiset perääntyi sieltä koko tavallaan jäämeren rannikolta sitten lyngen tota Lyngenvuonoon asti, jossa he sitten piti asemia sodan loppuun asti. Ja no. oikeastaan vähän sen jälkeenkin. Niin eli siis tämä Sturmbok-linja rakennettiin vielä siinä vaiheessa, kun Saksa ja Suomi kävi aseveline sota- neuvostoliittoa vastaan? Joo, rakennusprojektia aloitettiin tosiaan siinä kesällä 1944. Ja, ja tota, hyvin äh, oikeastaan alkuun suomalaisilta salaillen tietenkin äh, saksalaiset tätä rakennusprojektia aloitteli siellä. Eli suomalaisille ei kerrottu, kerrottu juurikaan mitään muuta kuin ihan pakolliset yksityiskohdat, koska selvää oli, että et Saksa täl, tällaisella rakentamalla käsivarteen linnoitteita ja muuta niin valmistautui siihen, että Suomi irtautuu sodasta. Mutta se oli tosiaan saksalaisille sitten yllätys, että ne lopulta ne joukot, jotka Sturmbokkeakin vastaan, vastaan taisteli, niin oli suomalaisia eikä, eikä sitten Neuvostoliiton joukkoja. Tietyllä tavalla se saksalaisten suunnittelu pohjasi koko ajan siihen, että jos Suomi tekee erillisrauhan, niin Neuvostoliitto tulee niin kuin miehittää maan välittömästi ja jatkaa sitten Saksaa vastaan taistelua meidän maaperällä. No, Ehkä tähän voisi ottaa myös lyhyen kertauksen Lapin sodasta, että miten nämä tapahtumat nyt sitten eteni. Joo, eli Lapin sota syttyi syksyllä 1944. No sen seurauksena, kun edellisenä kesänä Neuvostoliitto oli hyökännyt Suomen rintamalla aika, aika tota voimakkain joukoin ja suomalaiset oli pakotettu perääntymään ja sitten lopulta erillisrauhaan niin, niin Neuvostoliiton kanssa. Niin Osana näitä rauhanehtoja, kun Suomi ja Neuvostoliitto lopetti sotimisen, niin oli se, että saksalaiset täytyy, täytyy häätää Lapista. Eli että suomalaisten pitää niin kuin, käydä, käydä vanhoja aseveljiä vastaan. Ja alun perin se, se deadline tai aikaraja, mikä saksalaisten häätämisellä asetettiin, oli pari viikkoa ja se on tietenkin kurvataan 200 000 aseistautunutta saksalaista häätämään, niin, niin tuommoinen aikataulu on aika optimistinen. Et, et sitten syyskuun 44 mittaan alkuun saksalaiset vetäyty niin tavallaan yhteisymmärryksessä suomalaisten kanssa, mutta sitten paine suomalaisia kohtaan kanssa kasvoi. Neuvostoliitto ihmetteli, että pitähän tässä nyt niin kunnon rähinä saada aikaan. Ja, ää, sitten lokakuu 1944, niin olikin jo ihan oikeaa taistelua suomalaisten ja, ja tota, saksalaisten välillä. Muun muassa suomalaiset nousivat maihin tornioon saksalaisten selustaan. Niissä taisteluissa kuoli yli 500 miestä kumminkin puolin. Eli kyllä se siinä syksyn mittaan sit muuttui Lapin sotakin ihan niin kuin oikeaksi sotimiseksi. Oliko siinä joku semmoinen syy, että minkä takia Saksa ei vaan sit suoraan vetäytynyt mahdollisimman nopeasti? Mm. Et minkä takia saksalaiset sitten sit jäi suomalaisia vastaan? Se oli, no tietenkin kun noin iso armeija oli Lapissa, niin nehän oli varustautunut sotimiseen niin kuin pitkäksi aikaa. Rovaniemellä, Torniossa, monissa, muun mm. muassa Oulussa oli ihan valtavia saksalaisvarikoita. Niin heillä oli aika tärkeää että saada ainakin valtaosa siitä kalustosta ja no, varastoista mukaansa. Et, et jos, jos ajateltiin, että vietetään sitten vielä talvea esimerkiksi Lyngenvuonossa Norjassa, niin, niin ei se hoidu ilman muona tarpeita ja muuta. Mutta kyllä se keskeisin syy, että miksi alkuun saksalaiset vetäytyi niin hitaasti, oli, että heillä oli ihan tota, – vakaa aikomus pitää Petsamo hallinnassaan sieltä tuottaa nikkeliä Saksan sotateollisuuden tarpeisiin, että – että oikeastaan edellisenä vuonna 1943 niin nämä Kolosjoen kaivokset oli tuottanut jopa 80 prosenttia Saksan nikkelitarpeesta. Että siitähän ammuksia valmistetaan, se on tosi tärkeä terästeollisuudessa. Eli saksalaiset kyllä näki tuon tota Lapin hallussapidon niin strategisesti niin kuin ihan keskeisen tärkeänä asiana. Ja sitten faktahommahan on myös se, mikä pitää ymmärtää, että vaikka monissa ö, aikalaisfilmeissä esimerkiksi Saksa esitetään niin kuin, ö, hyvin moottoroituna ja teknisenä armeijana, niin ö, varsinkin Lapissa niin tosiasia oli se, että Saksan armeija oli hevosvetonen, ö, oli laaja määrä erilaisia ö, tämmöisiä moottoriajoneuvoja, jotka alkoi myös sodan tässä vaiheessa olla jo huonossa kunnossa. Ö, puhuttiin myös siitä niin kuin syksystä ö, kiestö oli tietysti siihen aikaan huomattavasti huonompaa kuin nykyään, ja ylipäänsä se koko logistinen operaatio ö, niillä resursseilla semmoisessa aikamääreissä siinä vuoden aikana ja sillä kalustolla. Se on niin, niin, vaikea ja suuri juttu, että vaikka jälkeenpäin moni ihmettelee sitä, että no miksi saksalaiset ei, ei niin kuin nopeammin vetäytyneet, niin yksinkertaisesti niin isoa joukkoa ja kalustomäärää ei vaan saa liikkeelle niin kuin määräänsä nopeammin. Että oliko se niin, että niin, että että näillä taisteluilla sit myös pyrittiin ostamaan, tai sit syy minkä takia sit Saksa, ää, kun sitten Suomea, tai suomalaisen suomalaisia joukkoja vastaan, oli se, että sillä pyrittiin ostamaan lisää aikaa sillä vetäytymisellä. Joo, kyllä. että et se, ne taistelut, mitkä niinku, suomalaisten tunteman Lapin sodan aikana niinku, käytiin Suomen maaperällä, niin ne oli kuitenkin aika, aika vähäisiä niinku kahakoita jos vertaa sitten, mitä tapahtui esimerkiksi Petsamon rintamalla tai puhumattakaan ne rähinät, mitkä oli Keski-Euroopassa käynnissä siinä vaiheessa. Eli, eli tota, saksalaiset vetäytyi hiljakseen, organisoidusti ja nimenomaan ostain lisää aikaa myöskin siihen, että Sturmbokkia vielä rakennettiin selustassa. Ja sitten Lyngen rakennettiin rakennettiin uusia puolustusasemia. Eli, eli tällä tavalla siinä nimenomaan ostettiin aikaa puolustusvalmisteluille. Mutta toki, toki se on myös näistä Lapin sodan jutuista, että, et varsinkin tämä Tornion maihin nousu, niin se on ollut ihan, ihan siis täyttä sotaa. Että siellä on suomalaiset ovat maihin nousseet ja, ja niin stukat ovat syöksypommittaneet suomalaisia ja saksalaiselta on jäänyt kalustoa ja siellä on välillä tota, – myös eri taisteluissa jäänyt saksalaisia ää, joukkoja, mutta ja sitten on, on moteista ja niin kuin siis tällä lailla, että se on, siellä on kyllä myös, se on, ei pidä myöskään väheksyä sitä, että, että mitä tavallaan ne veteraanien teot siellä Lapissa olivat ja että ne oli oikeasti ihan niin kuin tärkeää. Se ei ollut vaan sitä, että vähän hätisteltiin jotain, vaan siis kyse oli myös ihan täyssota, vaikkakaan ei tietysti samassa mittakaavassa kuin siellä Petsamossa, jossa kymmenet tuhannet neuvostosotilaat hyökkäsivät sitten saksalaisten asemia vastaan mutta se on ollut tässä sikäli ihan kiinnostavaa, kun tätä meidän tehdä tätä meidän tutkimusta, niin kuin sanoisiko, yhden kansallisuuden näkökulmasta, että ollaan sinällään käsitelty suomalaisaineistoja ja saksalaisaineistoja niin kuin mahdollisimman objektiivisesta näkökulmasta, niin toi, toi näkemysero siinä mielessä, mikä vaikka miten Suomessa nähdään Lapin sota kuitenkin Eihän sitä voi kiistää, että kun tuhat kaatunutta tulee kumminkin puolin, niin onhan kyse ihan oikeasta sotimisesta. Ja Suomessa toki korostetaan tätä näkökulmaa, kun taas sitten saksalaisessa historiankirjoituksessa tämä Lapin sotahan on vain niin kuin onnistunut vetäytymisoperaatio. Eli ikään kuin suursodassa ajatellaan, että totta kai tulee kaatuneita, kun lähdetään pois, mutta jos, jos niin kuin suuri osa joukoista säilyy taistelukykyisinä ja tavallaan tehtävä suoritetaan, – niin niin se ei ole ainakaan niinku all good tietyllä tavalla. Mm. Ja sitten mikä Lapin sotaan usein liittyy tämmöinen ajatus tästä, ö, kans tästä taktiikasta, siitä, että saksalaiset polttivat Lapin ja näin, niin sehän tavallaan isommassa mittakaavassa, niin sehän oli saksalaiselle ihan perusjuttu, siis se, että poltetaan niin kuin alue, alueen rakennukset vetäytyessä ja tuhotaan, sekään ei ole myöskään mitään semmoista niin kuin itsessään mikään semmoinen uskomaton vihan osoitus suomalaisia kohtaan ja suomalaisten poltti omia kyljään vetäytyessään sitten vaikka Karjalasta ja Petsamosta. Eli tota, tätä on niinku, äh, tavallaan tässä tutkimuksessa me halutaan myös asettaa asioita ja tietyllä tapaa kontekstiin, eikä, eikä niinku olla minkään yhden tietyn näkökulman vankeja. Joo, koska just miettii, että et, et, nopeasti intuitiivisesti ajattelisi, että et jos, jos armeija haluaisi vetäytyä mahdollisimman nopeasti, niin silloin kannattaisi kaikki paukut pistää nimenomaan siihen vetäytymiseen, eikä jäädä mm. sitten sotimaan. Mutta sitten just se, että, et jos, jos, on niin, että tulee, tulee suurempi paine sille vetäytymiselle, niin silloin, silloin sitten taas, ja, ja että haluttaisiin sitä kalastaa mukaan enemmän, niin silloin sitten taas se, että, et hetkellisesti jäädään sitten sotimaan, niin voi jotenkin nähdä niin, että sillä sitten yritetään nostaa lisää aikaa. Kyllä, Joo. kyllä. Joo, ja sikäli poltetun maan ja se, että vetäytyessä saksalaiset tuhoaa ja polttaa kaiken, niin sehän on tietenkin jälkeenpäin. Se on helppo nähdä niin kuin vain yksiselitteisesti pahuutena, että miksi nyt siviilien taloja tuhotaan. Mutta kun ajatteli sitä saksalaisten pelkotilaa siinä, että, että hehän luuli, että puna on, on tulossa perässä ja, tota, ja että he valmistautuu tavallaan ylivoimaisen vastustajan kohtaamiseen sitten myöhemmin Sturmbokissa ja muualla, niin totta kai siihen logiikkaan sopii täydellisesti se, että tuhotaan sieltä perässä tulevalta vastustajalta kaikki mahdollisuudet majoittua. Ja että jos ei kerta kaikkiaan no ole vaikka taloja, missä, missä tota, nämä sotilaat voi majoittua, niin sitten se tota, pohjoisen talvi on aika ankara ja, ja tota, se kuuluu siihen sodankäynnin logiikkaan valitettavasti. Joo, Mitäs muuta? Totta noin niin, no ehkä sitten yksi semmoinen teema, mikä on hyvä mainita tässä meidän tutkimuksissa, niin normaalistihan on ajateltu, että Suomen puolella nykyään sijaitsevat tämmöiset saksalaiset niin kuin linnoitusjäänteet ovat nimenomaan tuolla tuota, Sturmbokissa, sitten siellä Ivalossa, Schutzwallilla ja sitten siellä ihan Kilpisjärvellä, ihan siellä Suomen käsivarren aivan niin kuin Nokassa. Mutta tota, tässä meidän tutkimuksessa tuli myös semmoinen ilmi, että tota, ää, Suomessa sijaitsee myös ää, tämmöinen niin kuin neljäs puolustuslinja ää, tai osia siitä, eli iceberg-linja. Ja me sitten tota, todettiin, todettiin tämä kanssa meidän näissä arkistoaineistojen ja laserkeilausaineistojen avulla, että kun mennään Sturmbokista vielä pohjoisempaan, eli nyt niin kuin todella sinne erämaista erämaihimpaan, niin siellä, siellä sitten löytyi lisää linnotteita, joita myös lähdettiin tutkimaan. Ja sitten tutkimuksen kanssa yksi semmoisia isoimpia niin kuin, löytöjä tietyllä tapaa on myös se, että me kartoitettiin tämän aina kautokeinoon asti jatkuvan Iceberg-linjan nämä tämmöiset niin kuin Suomen puoleiset osat. Ja ne on siis, kun puhutaan siitä, että tutkimatonta sotahistoriaa, niin tämä iceberg on niin kuin täysin tuntematon käytännössä suomalaiselle sotahistorian kirjoitukselle. Että siitä ei tämmöisenä linjana ole juuri mainintoja melkeinpä missään. Ihan siis yksittäisiä lauseita siellä täällä. Toki siellä, siellä niin kuin oli äärimmäisen vähän mitään sotilastoimintaa. Siis suomalaiset on pommittanut sitä, mutta esimerkiksi sinne asti ei ei ainakaan meidän tietojen mukaan suomalaisten ää, niin kuin maavoimien toiminta olisi, olisi ylettynyt. Tota, siinähän sitten kävi kaikenlaista hauskaa, kun sinne asti mennään. Tota, mentiin mynkiöillä. Se on niin kuin käytännössä koko päivän, koko päivän matka, kun sinne asti lähtee. Mentiin näillä vanhoilla saksalaisten huoltoteillä, jotka edelleen risteilee maastossa. Ja tota, siinä koettiin kaiken näköisiä ilon ja onnistumisen ja surun ja epäonnistumisen tunteita. Esimerkiksi sieltä takaisin tullessa oli semmoinenkin keissi, että äh, juurikin tämä meidän tutkimusvälineistöä sisältänyt mönkiän peräkärry uppos väliaikaisesti suohon erään haastavan tota <totanoin> maaston ylityksen aikana ja ja niin kuin äh, Aleksi myös sai siellä semmoisen nestehukan, että ei niin ennen nähty. Ja, ja äh, sitten mä myös, siellä roikuttiin just siellä Norjan ja Suomen raja-aidassa. Ja se, että kyllä siinä, siinä on aika niin ekstremehenkistä tutkimuksen tekoa, voidaan sanoa nimenomaan ehkä tutkimusmatkailuksi jo melkein etenkin tuosta Mönkijän peräkärryepisodista jäi se mieleen, kun no siellä on yöten yö, mutta kyllä siinä kolmen neljän aikaa yöllä on semmoinen hämärä hetki, joku puhutaan elokuva, ekoista päivistä, niin, niin sitten se peräkärry oli selkeästi hieman upoksissa siinä. Menin tarkistamaan sitä, kun Emil oli siinä mönkijän kuskina, niin katsoin, että vain kolme rengasta on jäljellä. Et missä on neljäs rengas? ja Sitä sitten pohdittiin hetkinen siinä, mutta sitten todettiin, että se oli vaan tämä Mönkijän niin toinen taka-akseli oli kääntynyt 90 astetta sillä tavalla, että se, se tota, rengas oli vielä kiinni, mutta se oli vaan niin kiilautunut täysin sinne ehkä metrin syvyyteen suohon. No, siinä ei auttanut muukun ruveta purkaa sitä tutkimusvälineistöä siihen suohon, että saatiin peräkärry niin kevyeksi, että saatiin se sitten nostettua sieltä. Se tietenkin elektroniikan kanssa ei ole yleensä paras Paras tota, äh, sijainti, laittaa sinne niin märkään rahkasammaleen sitä tavaraa, mutta siinä ei oikein voinut muutakaan tehdä. Et Joo. Samaisella reissulla, kun icebergia käytiin kartuttamassa, niin äh, oli no, yksi ikävä, mutta toisaalta myös aika mukava asia, nimittäin että elokuun ekana, ekana yönä, niin, niin lämpötila kuitenkin putosi hieman pakkaselle yllättäen. No, mä olin kesämakuupussin liikenteessä, niin, niin, se tietenkin harmitti yöllä. Onneksi mönkiä vuokraaja oli laittanut semmoisia oransseja, erittäin näyttäviä tota, äh, tämmöisiä liivejä sinne mukaan, jotka ei ollut ehkä, no, ne oli ihan lämmittäviä. Kun laittoi kaiken päälle, niin pysy, pysy tota, Mutta seuraavana päivänä kiiteltiin kovasti sitä tota, yöpakkasta, koska kaikki itikat oli hetkeksi hetkeksi kuollut tai ainakin lamaantunut. Että siinä oli muutama, muutama tota, päivä ilman räkkää, joka on kyllä, kyllä tota, semmoinen siunaus siellä päin, että, että sitä oppii arvostamaan. Joo, siis se on se, on se hyttysten määrä on kyllä yksi semmoinen. Jos, jos ihminen haluaa kesällä lähteä sinne näitä niin kuin tutkimaan, niin ehdottomasti kannattaa varautua siihen, että hyttyshattua kannattaa niin kuin pitää päässä ja se on tärkein asia, mikä tekee elämästä mukavampaa. Eli siis... Oikeastaan tämä tokana, just tämä tokana vuonna, niin, niin siellä oli niin paha hyttystilanne, että muistan, että mä oon siis viettänyt siis kokonaisia vuorokausia siis sillä lailla putkeen, että mä en, mä en ottanut just mitään näitä hyttyssuojaimia pois. Eli siis, että, että mä myös esimerkiksi vaikka nukuin siis hyttyshattu päällä, koska aina kun vaikka teltan ovesta meni niin kuin näin, niin sieltä tulee aina muutama kymmenen eläintä sinne sisään. Ja se oli niin kuin ihan mahdotonta ja, ja – näin, että, että kyllä siellä on myös oppinut tämmöisiä, että miten siellä maastossa oikeasti sit toimitaan. Et se meidän tavallaan, se mikä meillä oli tavallaan semmoisena niin ajatuksena tässä meidän tutkimuksessa on just se, että meillä on tämmöinen niin telttapaikka, jos meillä on akut ja agregaatit, ja sitten me isketään tämmöinen niin kuin base camp aina johonkin paikkaan X ja sieltä vedetään semmoisia niin lenkkejä aina joka päivä sit ympäri sitten näitä tutkimuskohteita. Ja se, oli, se osoittautui aika toimivaksi tässä. Meillä tuli pisimmillään melkein 40 kilometrin päivälenkki. Ja tämmöisiä 30-40 kilsaa päiviä oli, oli pari kappaletta siellä. Ja sanotaan, että, että kun vetää noin pitkää matkaa yhdessä päivässä, tuntureita ylös, alas, soilla, vaaroilla, välillä hirveässä pusikossa, niin, niin, siinä siis ihminen on kyllä oikeasti aika väsynyt tämmöisen ponnistuksen jälkeen. Että sitten aina kun mentiin lepoon, niin sitä lepoa kyllä niin kuin oikeasti tarvitsi. Joo, kuinka monta siis tämmöistä basecampia täällä oli? No ensimmäisen kesänä tarvittiin pärjätä kolmella vai neljällä, neljällä tuota eri leiripaikalla. Oikeastaan se opittiinkin siinä niin kuin seuraavia kesiä ajatellen, että mahdollisimman liikkuvalla leirillä tuota, kannattaa olla liikenteessä. Et kun ensimmäisenä kesänä mentiin korotetulla ryhmäteltalla, joka on tietenkin niin kuin armeijasta, armeijatyyppinen teltta, mukava sitten, kun sen saa pystyyn. Mutta sitten, jos sitä ruvetaan esimerkiksi sellaiseen louhikkoiseen vanhaan hiekkakuoppaan pystyttämään se teltta, niin siihen saa sitten yllättävän monta tuntia menemään. Ja sitten se on kaikki pois levosta, se on kaikki pois siitä itse tekemisestä maastossa niin tässä vuosien mittaan leiri muuttui koko ajan liikkuvammaksi. Ja, et, et, ja kaikkein paras, paras tota, leiriytymistyyppi, mikä meillä oli, oli tämmöinen tota, ihan pickup oh, nelivetoajoneuvo, missä oli tämmöinen tota, päälle rakennettu koppi miss, niin siinä lavan päällä. että siellä pystyi meikäläinen nukkumaan siellä kopissa. No, Emil puolestaan yleensä preferoi nukkumista taivasalla, jos mahdollista. Tota, Paljakallahan se on mukavaa, kun ei itikoita olla. Ellei sitten sadekuuro yllätä yöllä, niin kuin näinkin on päässyt tapahtumaan. Että. Se oli joo, tämä sadekuuro-episodi oli myös upea. Tota, mä olin mennyt sinne paljakalle iskenyt tuon tota, kaikki sängyt ja hyttysverkot siihen ja että nyt vedetään taas tämmöinen niin kuin, ihana yö paljakalla. Sitten mä, jossain, mä mä nukun aika sikeesti, sitten mä jossain vaiheessa herään siihen, että, että sataa, mun makuupussi on niin kuin, täynnä, <tys> siis makuupussi on täysin märkä ja, ja siellä tuulee ja on niin kuin, aivan hirveetä olla ja sitten mä siellä yöllä <tys> – yöllä tota noin niin juoksen tunturin rinnettä alas sinne tota telttaan, jossa Aleksi oli ja mä siis hytisin kylmyydestä. Mä olin niin kuin täysin läpimärkä ja, ja se oli hirveätä. Se oli tota siis yleensä siellä maastossa kyllä niinku meidän tämmönen keskinäinen kanssakäyminen on semmoinen, semmoista niinku sopivaa kettuilua, mutta siinä vaiheessa oli kyllä edes Aleksi ei kehdannut mitään vinoilla mulle siinä niinku kurjuuden alhossa. Taisi jopa tarjota omia, omia kuivia vaatteita, niin <coughs> joita et kyllä ottanut vastaan. Vaan et muutenkaan siinä tilanteessa jotenkin maksimoinut omaa hyvinvointias, vaan sait vaan ne kuteet pois päältä ja menit jonkinlaiseen sikioasentoon siihen teltan pohjalle <coughs> kyllä. makaamaan. Tai sitten uni vielä tulla hetkeksi. <coughs> Joo, ja, ja, sehän mikä oli tota, kans legendaarista, kun meillä oli siis just kuvausryhmä mukana tässä viimeisenä vuonna, öö, eli siis ihan viime kesänä, Öm, niin meitä kuvattiin tämmöiseen tulevaan isoon öö, pohjoismaisissa yleisradioyhtiöissä esitettävään Untold Arctic Wars öö, TV-sarjaan. Niin, niin siinähän tuli kanssa sitten öö, kyllä annettu haastatteluja ja näitä maastohaastiksia niin kaiken näköisissä olotiloissa. Muistan, että ehdottomasti mun niin kuin varmasti TV-esintymisten ikuisia kunniahetkiä tulee olemaan tämmöinen haastis Mä annoin sen tilanteessa, jossa tota, me oltiin edeltävänä, niin kuin siis edeltävänä yönä me oltiin ää, kävelty melkein semmoinen 30 kilometrin lenkki kartottamassa muun muassa loppu sillä reissulla, ehkä viimeisen kahdeksan kilometrin aikana kesken, väsytti niin paljon, että meinas nukahtaa pystyyn, joten mä esimerkiksi ratkaisin asian, että mä vedän tämmöistä energiajuomajauhetta suoraan pussista. Kun se osuu tuonne suuhun, niin siinä sylkeä alkaa tulla ja tulee semmoinen vähän kosteuden tunne ja sitten myös se, että se sattuu hieman, niin siinä niin kuin pysyy ihminen hereillä. sitten sit näiden, näiden olotilojen saattelemana saavuttiin sitten taas tänne basecampiin ja tota, jälleen kerran iskeydyin sikioasentoon teltan pohjalle. Kello oli tässä vaiheessa ehkä puoli seitsemän aamulla ja sitten oli tiedossa, että kahdeksalta seuraavana päivänä alkaa sitten aamulla niin, niin eli, eli, siis puolentoista tunnin päästä on sitten aamuhaastisia. Tota niin, mietin siinä sitten, että et, et, joo, että mä et mä olin siis täysin niin kuin vesihukassa ryytynyt, väsynyt, kasvot ihan turvon, semmoinen tosi pöhöttynyt, hirveä olo. Ja sit en, en mä niin kuin mietin, että ei tämä nyt niin kuin maksimissaan mene kuvaan muutamalle kymmenelle miljoonalle ihmiselle tämä haastisi ulos <laughs> niin kuin tota kansainvälisesti, että mikäs tässä ollessa. Joo, eli, eli kaikenlaista siellä on selkeästi sitten tapahtunut, mutta miten te muuten kuvailisitte, että minkälaisia fiiliksiä – Öö, sitten on tullut, että just on katsonut, tai just kun te olette niin törmännyt näihin vanhoihin sotaan liittyviin asioihin, tai voi sanoa, että se nyt on ollut tämä koko pointti, mutta jos se, että mitä, mitä on tullut kelailtua? No, kyllähän se on tuonut tietenkin sen, me ollaan molemmat sotahistoriaa koko, koko pieni, pieni ikämme harrastettu, ja, ja tota, ollaan kiinnostuneita niin sanoisiko yksittäisen sotilaan näkökulmasta, kuin sitten laajemmista strategisista teemoista, mutta kyllä tuossa kun kiertää tuommoista iso puolustuskokonaisuutta ihan jokaisen poteron tarkkuuden läpi, niin siinä aika, aika usein pääsee siihen niin yksittäisen sotilaan näkökulmaan kiinni. Et, et kyllä se aika usein siellä pysähtyy näiden erinäisten kallion vartiopoteroiden äärelle ja miettii, että minkälaista siellä on ollut sitä viimeistä sotajoulua ää, tota, viettää niissä paikoissa. Et tietenkin kesällä, kun ollaan kierretty, niin silloin itikaton itikaton ö, haittaa ja nestehukka on aina vaarana ja muuta. Mutta tietenkin se arktinen talvi, jo, jossa niitä asemia on miehitetty, niin on ollut vielä ihan toisenlainen, toisenlainen vastustaja. Et usein se kun tulee sen, niin kuin sanoisiko, yksittäisen keski-eurooppalaisen itävaltalaisen sotilaan näkökulma siellä mieleen, kun, kun niitä paikkoja kiertää. Puhumattakaan sitten sotavankien tota, kohtalosta. Et, et on siellä ollut tällaisikin paikkoja, missä niinku, kiveen aivan väkisin louhittua taisteluasemaa käydään kartottamassa. Ja sitten sieltä löytyy rikkinäisten lapioiden osia ja, ja vaikka hakujäänteitä, niin, niin on sekin ollut aika armotonta hommaa. Et, et, tota, onneksi ei ole tarvinnut omaa nuoruuttaan viettää vaikka Sturmbokin ää, raksoilla, vaan kartottamassa sen sijaan. Kyllä, ja sitten ehkä, ehkä, kanssa yksi semmoinen näkökulma on just se, että et siellä, siellä, on, ollut niinku kaikilla osapuolilla siis ikävää, oikeastaan riippumatta siitä, että onko siellä ollut saksalainen, suomalainen vai, vai sotavanki, niin, tota, niin se paikka ei ole tarjolla muuta kuin kärsimystä. Eli siis siellä oli kans Saksala, saksalaiset alkoivat olla jo aika finaalissa, kun ne siellä oikeastaan oli. Se kylmyys oli massiivinen ja, ja kylmyys oli oikeastaan melkein vielä isompi uhka omalle terveydelle kuin varsinaiset satunnaiset suomalaisten pommitukset tai partiokahakat, jota siellä käytiin. Ja sitten kun ollaan mietitty, tai kun ku siellä mäkin olen vaikka kuvannut jotain semmoisia täysin keskellä paljakkaa olevia näitä vartiopoteroita, niin kyllä siinä on välillä ajatellut, että, että on niin kuin todella ollut kurjia ihmiskohtaloita. Ja vaikka saksalaiset onkin siinä ollut niin kuin vieraalla maalla NS-vallottajina, niin ei, siinä kyllä enää moraali ole varmasti ollut mikään kovin korkea siinä tilanteessa. Ja sitten se on, on, se, on, aina kylmäävää, kun menee niihin sota, sotavankiin, tota, tai siis vankileireihin. Eli siellä on, siellä on kuitenkin, puhutaan niin kuin, ö, sotarikoksista ja orjatyöstä, mitä, mitä siellä on tehty ja että siellä tietää, että näissä paikoissa on kanssa niin ihmiset on ollut ihan, ihan viimeisellä voimillaan, kun sitten heitä on niin vaan orjuutettu sit kaivamaan tämmöistä niin puolustuslinjaa, jonka merkitys jäi sitten vaan oikeastaan aika vähäiseksi koko sodassa. Muutama kuukausi siinä oltiin ja sitten lähdettiin vetäytymään taas. Eli tota, kyllä siinä on jotenkin kiehtovaa se, että miten, miten tavallaan turhaan niitä ihmishenkiä on niin paljon mennyt. Joo, niin siis keitä vielä nämä sotavangit sitten on ollut? Onko ne ollut nimenomaan neuvostoliittalaisia sotilaita? Joo, kyllä. Eli saksalaista, sehän ei ole mitenkään sinällään poikkeuksellista toisen maailmansodan mittakaavassa, että saksalaiset äh, hyödynsi sotavanki työvoimaa, nimenomaan idästä saatuja sotavankeja, äh, niin tosi laajasti rakennushankkeissa niin ympäri Eurooppaa, mutta etenkin sitten Norjan rannikolla, myöskin Suomessa – Suomessa taisi nämä luvut on ollut niin kuin pari ja 000 tuhatta sotavankia, mitä täällä, täällä hyödynnettiin erinäisissä no, rakennustehtävissä nyt ainakin tuossa sodan, sodan loppuvaiheessa, että no, niin vähän on arkistoaineistoa säilynyt, että ei voida ihan varmasti sanoa, mutta todennäköisesti neuvostoliittolaisia tai puolalaisia vankeja tuolla Sturmbokinkin rakennustyömailla on ollut, Eli no, arviot lukumäärästä liikkuu muutamissa tuhansissa. Et yksi varma tieto ainakin, että syyskuussa 1944 – siellä oli vähän reilu tuhat sotavankia rakentamassa. Ja pieni määrä näitä vankeja oikeastaan jäi – sitten vielä rakennustöiden loputtua sinne. Tai kun se suuri rakennustyömaa tavallaan julistettiin valmiiksi – niin kuitenkin viimeistelemään niitä asemia. Et näitä saksalaiset muun muassa – sotapäiväkirjojensa mukaan niin hyödynsi sitten tota, suutariksi jääneiden lentopommien purkamisessa, niin, niin näitä tota, sitten vielä sotavankeet. se ei todellakaan ollut kovinkaan, sanoisiko, arvokas se sotavangin äh, henki saksalaisille tässä niin kuin sodan loppuvaiheessa. Joo, Miten, on, onko siitä jotain tietoa, että mitä sitten näille sotavangeille tai suurimmalle osalle sotavangeista kävi? Et, et että Saatiinko ne vapautettua vai, vai kuinka? Joo. Tuosta on, on kyllä siis, ähm, nehän Sturmbokissa, ne, nehän sitten siirrettiin Norjaan rakennustöihin tuon jälkeen. Ja Sitten siellä Norjassahan sotavankien olot yleensä ottaen meni vielä paljon huonommaksi kuin mitä ne oli Suomessa muutama kuukautta aikaisemmin, koska tota, – Tämä niin kuin, yleinen raadollisuus lisääntyi sodan lähetessä vääjäämätöntä loppuaan, ja tota, siellä on tiedossa, että muun muassa mm. Norjassa niillä, niillä pahimmilla vankileireillä oli vaikka kannibalismia ja muuta pahimmillaan. Eli siis semmoisia oikeasti voidaan puhua kuolemanleireistä melkeinpä. Ja, tota, sitten ää, sit, sit on tiedossa se, että niitä, niitä neuvostoliittolaisia kyllä, kyllä tota, sitten päätyi sieltä äm, takaisin neuvostoliittoon myös – mutta sitten on edelleen tietysti paljon semmoisia kohtaloita, jotka on jäänyt selvittämättä ja kans saksalaiset, tai siis niin paljon tätä arkistoaineistoa on myös hävinnyt siitä, että paljonko sotavankeja missäkin on minä aikana ollut ja keitä he ovat olleet, niin, tota, niin siellä on myös paljon, niin siis voidaan varmaan puhua tuhansista ehkä selvittämättömistä ihmiskohtaloista, että mitä oikeasti on lopuksi sitten käynyt. Muutamia on tietysti kanssa aina päässyt pakoon siellä täällä, eli, eli vaikka Ruotsin puolelta löytyy tietoja siitä, että, että tota noin, niin on, on vaikka sieltä sen Rajajoen yli hakeutunut Ruotsiin jotain, tai sitten sieltä Norjan puolelta on karannut Ruotsiin jotain, ja sitten myös niitähän tuotiin Ruotsiin ylipäänsä ö, hoitoon sitten sodan jälkeen niitä vankeja. Eli tota, kyllä siellä on kaiken näköistä heille sitten tapahtunut. Mutta aika karuja ihmiskohtaloita, kun tuossa vaiheessa sotaa moni näistä neuvostosotavangeista oli saattanut olla vankina jo kolme, neljä vuotta sieltä tota, niin itärintaman sodan ihan alku, alkukuukausista asti. Sitten Norjassa tosiaan sota, vikoina sotakuukausina niin tilanne meni todella niin kuin ruoka meinasi saksalaisiltakin jo loppuun, niin ei se tietenkään sitten sotavangeille riittänyt. Mutta sitten ne, jotka näistä koettelemuksista selviytyi, niin toki sitten laivattiin takaisin Neuvostoliittoon, jossa myöskään Stalinin näkemykset sotavangeista ei ollut ihan, ihan tota, sanoisiko, kaupinkaa ymmärtäväisiä. Et moni sitten päätyi vielä vielä tota Neuvostoliiton puolella sitten uudenlaisille leireille ja, ja tota erinäisiin rangaistuskoneistoihin siitä, että olivat kehdanneet vangiksi antautua sitten siellä Saksan rintamalla. Joo, kyllä tämä aika, aika kylmäävältä kuulostaa, kuulostaa kyllä kaiken kaikkiaan. Ähm. No jos miettii vielä näiden Sturmbog-linjoista rakentamista, niin kuinka iso merkitys sotavangeilla, tai nimenomaan saksalaisten sotavangeilla, on ollut sitten tähän? No sotavangit oli tärkeä osa sitä rakentaja, rakentaja osastujen vahvuutta, mutta kyllä siellä niiden raporttien perusteella, mitä me on luettu, niin, niin on ollut käytännössä sama määrä sitten ihan ammattityövoimaa. Et saksalaisia pioneereja ja sitten tämän organisation todetin ammattimiehin, vaikkapa kallion louhintaekspertejä tai tällaista. Et tietenkin kun ruvetaan divisioonalle rakentamaan taisteluasemia niin kuin yli kymmenelle tuhannelle miehelle tuonne – niin siten, että infrastruktuuri, vaikka tiet pitää alkuun rakentaa ja muuta, niin eihän se millään niin kuin pelkällä sotavankijoukkiolla joukkiolla synny, vaan että siinä on tarvittu monipuolista ammatti, ammatti tuota henkilökuntaa siinä. Eli olisi liioittelua sanoa, että se on yksinomaan sotavankityövoimalla rakennettu, mutta ne on ollut aika oleellinen osa sitä. Et meidän, meidän näkemys tässä vaiheessa on, että tätä sotavankityövoimaa on hyödynnetty, etenkin tämmöisiin aika yksinkertaisiin ö, tota, rakennushankkeisiin, kuten sen tieverkon rakentamiseen. Ei siihen, siihen tarvitaan vain paljon työvoimaa, kun taas sitten näitä spesiaalimpia niin kuin taisteluasemia vaikka ja tämmöisiä niin kuin erikoistuneempia ö, rakenteita on sitten nämä pioneerit ja siis ihan ammattisotilaat rakentaneet sinne. Joo, tässä nyt aika, aika perusteellisesti tultu, tultu tätä asiaa käsiteltyä, mutta onko teillä jotain, voisiko sanoa suunnitelmia nyt sitten jatkon suhteen, että mitä, mitä tästä seuraavaksi? No tämä Sturmbokhan on niin yksittäisenä kohteena Suomen puolella sijaitsevista linnoituslinjoista niin, niin laajimpia, mutta tämä alkaa olla meillä nyt paketissa, eli enää neljättä kesää ei vietetä, vietetä näitä asemia tutkiessa, mutta tietyllä tavalla kaikkiin ilman suuntiin tuosta, niin löytyy lisää tutkittavaa vielä. Et niin saksalaisten vetäytymisreittiä, jos lähtee jatkamaan Lyngenvuonon suuntaan, niin siellä on sitten Kilpisjärvellä ja sitten Norjan puolella niin tota, uusia vähän paremmin maastossa tutkittuja kokonaisuuksia tutkittavaksi, mutta niistä ei olla tehty tällaista niin kuin, sanoisiko, kaiken kattavaa tutkimusta, joka sitoisi sen kaiken tiedon yhteen. Eli Etenkin siellä tota, pohjoisemmassa Norjan rannikolla niin on vielä paljon tutkittavaa. Toki niin kuin olisi mahtavaa, jos me jonain päivänä voitaisiin sanoa, että me ollaan kartoitettu kaikki Suomen puolen merkittävimmät tämmöiset taistelu- ää, tai saksalaisten puolustuslinjat. Ja tota, se vaatii vielä kyllä useamman kesän, mutta, mutta eiköhän se sieltä eiköhän se sieltä joskus toteudu. Te, te, te olette vielä lähdössä sinne itikoiden seuraan. Kyllä, Joo. tavalla tai toisella. Kyllä, siitä on tullut tietyllä tavalla elämäntapa. Et en, en tietäisi millä muulla tavalla viettää kesiään kuin siellä, <hihä> siellä tota, hyttysten seurassa kirmaten. Joo, kyllä. Ja, ja varsinkin sit tietysti on aina nämä myös iloisia uutisia kotiväelle, että nyt taas mies lähtee tota, ennalta määrittelemättömäksi ajaksi vanhoille taistelukentille sinne räjähteiden ja... ja mahdollisesti ansoitettujen kursujen sekaan tutkimaan ja tekemään tota maailman kiinnostavinta tutkimusta. Rakkaudesta lajiin. <höhö> All right. Mut hei, nyt voitaisiin pistää lähetyspakettiin. Oikein paljon kiitoksia Emil ja Aleksi teille molemmille. Ja kiitoksia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Muistakaa pistää tubessa kommenttia ja me nähdään ensi jaksossa.